Siitäpä venttiilit pomppasi pois. Ja näkyyhän oli ihan odotetunlainen. Originaalitavaraa. Ja näyttäisi, ettei ole välttämättä koskaan edes työstetty, ei ole ainakaan seetirenkaita. Ja ei se tämmöisellä puhelinkameralla näy häviä. Ei nuo nyt aivan katastrofilta näytä, että onhan niissä tuossa tietenkin syöpymää, mutta kuitenkin sillä lailla, että ei ollut palannut venttiiliä, että olisi tullut semmoista ohipuhallusreikää. Ja tietenkin venttiilitkään ei lopen viimein pahalta näyttänyt, karstaa jonkun verran. Mutta ihan, mistähän se saisi kuva. No, ei se taho tämä kännykällä kuvaaminen oikein olla häviä, mutta joo. Siitä kanssa se pitäisi tehdä ja pikkusen oli venttiilin varren kumit kyllä kovaa sorttisia. Yritän ihan tosissaan puristaa. Ritinä kuuluu. Onhan se voinut vähän öljyä vuotta. Mutta katomma minä rupian putsailemaan sitä ja venttiilit pallikuvan penssaa, saas nuo karstapaska pois. Ja se saisi sitten tämä alakerta-arvoisensa hatu siitä.